Ei se ota kikki mitään syyniä, koska mitkä ottaa kikki syyniä? Materiaalit, mitkä vitun materiaalit? Ensinnäkin kikki ei tuommoista pänniä edes, koska siinä ei ole mitään edes tapahtunut. Niin menee sinne voimafantasioihin omaan vitun lonkkaan. Menee sinne omaan vitun nurkkahuoneeseen, ota munaa kätteen ja runkkaa äitinsä alushousulla. Kikki ottaa. Kikki ottaa vittu syyni. No voitaisiin toivoa niin. Kikki ottaa syyni ja antaa pänniä sulle. Ottaa tosiaan. Miten semmonen erikoisen kaveri? Kikki ottaa syyni ja antaa pänniä sulle. Voi. Aika onnettomia voimafantasioita teillä on. Kikki antaa pänniä, kun sä oot sanonut pahasti jollekin. Mutta jos uhkailet ihmisiä puukolla, en minä ole uhkaillut ketään ihmisiä puukolla. Kikki voi ottaa tarjouksia ja annat pän. En minä ole uhkaillut ketään puukolla. Mitenkäs Kikki toteaa, että minä olen uhkaillut ketään puukolla? Missä semmonen klippi näkyy? Minä haluan nähdä se klippi, missä minä uhkailen ihmisiä puukolla. Missä se klippi on, missä minä uhkailen ihmisiä puukolla? Missä semmonen klippi on? Missä semmonen klippi on? Minä haluan nähdä se klippi. Ai, sitä ei ole olemassa. Ai, sitä ei ole olemassa sitä klippiä. No missä se klippi on? Minä haluan nähdä sen klipin, missä minä uhkan puolella. Fyysisen klippi, missä se on se klippi? Ei missään. Sitten semmoista klippiä ei ole missään. Missä se klippi on, missä minä uhkan puolella? Minä haluan nähdä sen klipin. Niin, mutta minä haluan nähdä. Missä se on? Kerro mulle osoite, missä on klippi, missä minä uhkan puolella. Minä en ole postannut mitään podia. Jos siinä puukko näkyy, niin minä haluan nähdä semmoisen klipin. Semmoista klippiä ei ole olemassakaan. Semmoista klippiä ei ole olemassakaan. Niin. Se on yksinkertainen vastaus. Semmoista klippiä ei ole olemassakaan, missä mä olen puhunut kanssa. Niin. Ei ole kukaan poistanut semmoista. Semmonen puukko, missä minä... Semmonen klippi, missä minä olen puhunut, semmoista ei ole olemassakaan. Se on fakta. Missä se on? Minä haluan nähdä sen. Missä se klippi on? Laita linkki siihen klippiin. Missä se klippi on? Laita linkki siihen klippiin. Kikkihän näkee kaikki podit. Mutta missä se on se klippi, missä minä puhun kanssa? Minä haluan nähdä se itsekin. Ei semmoista olemassa. Siitä se johtuu. Sitten ihmiset koettaa niin väkisin koettaa niin vääntää tämmöistä, että minä puhun kanssa ollut jossain klipissä. No missä semmoinen klippi on? Ei semmoista ole missään. Oot sä raskas ihminen? No, minä kysyn sulta, että miten raskas sinä oot. Sä oot koettanut väittää koko päivän tässä puolipäivän, että mulla on ollut puukko kädessä. No missä se puukko näkyy? Missä se klippi näkyy, missä minä olen sen puukon kanssa? Eikö se vähän kerro siitä vaan teille, että te koetatte niinku minusta tehdä syypää johonkin asiaan? Te koetatte tehdä minusta syypää johonkin asiaan. Ja sitten kun se ei onnistu, niin ruvetaan jahmaan ihan muuta juttuja.
Sitten minä on Pelle. Niin, se on aika jännä homma. Me voidaan soittaa vaikka kellekin. Mutta minä en ole ketään lyönyt puukolla, se on ihan varma asia.